Tervepä terve. Tarkoituksena olisi pelata Minecraftia. Ladata. No ensin aloitetaan kyllä ihan yksin pelissä. No. Ensin hakataan tästä vähän puuta. Tämmönen skini joulupukki. Ihan hieno. No ainakin ensin aletaan rakentaa taloa. Minkäköhän takia mä en saa näitä puita tästä? Kohan tää nyt joku lagi. Bugipiikki. On. No ne. Käveli itsestä. Sori katsojat, kun ei oo voinut pitkä aikaa tehnyt videoa, kun ei oo ollut aika. On ollut harrastuksia ja muita menoja. Ne ei oo ehtinyt. Avataan nyt tästä tää puu vielä. 12 puuta pitäisi ottaa tästä. No. Sitten tuonne 48. Ensin tämä. Sitten tämä. Näin. Eli talo voitaisiin vaikka alkaa rakentaa tähän suunnilleen. Ei jaksa tehdä puutaloa. Mennään vaan tänne. Siellä oli sopivasti hiiltäkin. Sinnekin sit olisi voinut mennä. Tämä minun on pakko poistaa itteni täältä keskustelusta. Mä vihaan näitä keskusteluista. Näin. Kyllä tää nyt on ihan tarpeeksi. Tuosta voidaan vielä ottaa tuo pois. No niin, nyt voidaan mennä tarkentamaan tuosta jatkamaan. Toi viskataan tonne. No, sitten tehdään nosta kivimiakka. Näin. Kirves. Ja näin.
No niin, nyt päästään talonvalvontaan. Tehdään nyt semmonen ihan perus. No mitä selittääkö se näin? Näin, sitten tästä mä katson tämä pois. Niin sitten tuohon tulee aukko. Mutta tähän olisi nyt hyvä lopetella. Nähdään sitten seuraavalla kerralla. Terve!